Mario Elena. Sure, di cosche di studesta. Io questa mi chiamo, non è tanto per una mia vita. Sì, da me poi sarò, cari prendevi, vanno in un'ora. Kannattaa antaa kaikki taivaan. Kaikki nuoruus, harrastukset, kaikki Jeesuksen jalkojen juureen ja sanoa tässä olen. Ja kun Jeesus ottaa ja taluttaa omalla tiellään, hän vie meidän ajallisen elämän läpi. Hän vie aina, se on sittenkin myötä tuuli, vaikka joskus tulee, että kirpasi kovasti. Olen vähän matkaa menty. Huomaa, että noin juuri. Noita itkuja piti mun itkeä, että mä oppisin nyt laulamaan korkea meisu. Enkelien kanssa. Itkussa opitaan taivaallisia säveliä. Ja taakan alla muutetaan enkeleitä kauniimmaksi. Veren voimassa kolkatalla vanhan aikaisen lestatilaisen julistuksen ruokkimana ja kannustamana jaksetaan perille. Ja se sanoma on anteeksi antamus Jeesuksen nimessä ja pyhästä verestä. Minä katselen tulevaisuutta. Minä en sitä enää kauan saa nähdä. Mutta minä odotan kansani keskelle uutta herätystä. Sellaista herätystä, jossa saarnat lyhenee, mahtavat saarnat. Ne pelkistyy, mutta ne kirkastuu. Ja ihmeet ja merkit seuraa niitä, jotka uskovat. Ja Jumalan pyhät yhtyy, ei vain käsi kätestä, vaan sydän sydämestä. Ja herätys alkaa. Mitä sitten tapahtuu, kun tämä viimeinen eronkorjuutuuri on käynyt yli maamme? Sitä en tiedä. Mutta sen sanon, itse olen kotona ja odotan teitä. Ja sanon teille kaikille tänä päivänä näkemiin. Kiitos matkasta.